Ja morjesta vaan kaikille. Se on Tero tänään sun loppuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja sä katsot kysy voimaparanilta Q&A numero 1. Ja tuossa viime videossa Q&A 0 mä kysyin teiltä, että mitä kysymyksiä teillä on. Ja te esititte mulle niitä yllättävän paljon. Mä yritän vastata niistä mahdollisimman moneen, jos sen jopa kaikkiin. Jatkossa, jos näiden kysymysten määrä lisääntyy, niin mun pitää vähän niin valikoida niitä kysymyksiä vähän enemmän. Ja sitten mä oon vähän ehkä pureudunutkin niin vähän syvällisemmin kuin tässä käydään. Mä yritän käydä näin nopeasti läpi, että pystyisi mahdollisimman nopein näitä vastaamaan. Ja sitten jos teillä herää kysymyksiä, niin jättäkää ne aina tähän uusimpaan Q&A-videoon. Tai kysy voimapuralta videoon, niin mä vastaan sitten niihin ensisijaisesti, jotka on tullut niihin uusimpiin videoihin sitten. Joo, mutta ei sen pidemmittä puhemitta. Se pidemmittä puhetta, niin lähdetään eteenpäin. Ja mä katsoin täältä ihan suoraan kommenttisektiosta, mitä tänne on tipahdellut. Ihan ensimmäisenä, mitä täällä on Sakkeraa laittanut. Mä oon Espoon iso vege ja on suakin isompi. Ei varsinaista kysymys, mutta mä uskon kyllä ton Mekan osio, että sä oot Espoon iso ego. Espoon iso ego. Joo, mennään eteenpäin. Hyvä. Aleksi Mieminen, kumpi on olennaisempaa, pumppi vai lihassuolen rikkimeno venyttävillä liikkeellä suluissa? Missä suhteessa kumpikin tulisi hyödyntää? No sanotaanko näin, että jos pitäisi jonkin järjestyksen näitä laittaa, ei välttämättä tarvitse laittaa mihinkään järjestykseen, mutta jos pitäisi laittaa, niin ihan ensimmäisenä niin mä laittaisin niin tärkeässä järjestykseen se riittävä tensio. Eli me saadaan sellainen kunnon jännitys sinne lihakseen, tarkoittaa mitään isolla moninivellä liikkeellä, missä me saadaan hyvä tuntuma siihen meidän kohdelihakseen. Eli sanotaanko näin, että jos sulla vaikka niin penkkipunerossa ei ole sellainen liike, tai on sellainen liike, mikä saa niin lastattu paljon kuormaa siihen, mutta sä et saa sellaista kunnon jännitystä sinne rintalihakseen, niin se luultavimmin olisi sulle sellainen optimaalinen liike sen rintalihaksen kasvatukseen. Mä itse saan penkkipunerossa esimerkiksi rintalihakseen hyvän tuntuman. Mä saan sinne hyvän pumpikin jopa aikaisemmin siinä liikkeessä, mutta se ei mitään vertaa siihen, niin jos mä teen rintanippejä, eli vähän nojat eteenpäin, mä saan siihen kunnon venytyksen siinä liikkeessä, plus sitten mä saan siihen kunnon tension siinä liikkeessä, eli kunnon jännitys, mä tunnen mun rintalihas tekee töitä siinä, ja toistosta riippuen mä saan jopa sen hyvän pumpin. Se ei ole niin kumppiin tähtävä liike, mutta kuitenkin. Eli ihan ensimmäisenä katsotaan, että me saadaan siinä liikkeessä, mitä me tehdään, me saadaan se kunnon jännitys siihen lihakseen, eli sen mä laittaisin numero 1. Ja sitten toiseksi näiden ison moninivelliikkeiden näissä apuliikkeissä sitten, niiden lisäksi niiden isoin on moninivelliikkeiden lisäksi mä tekisin apuliikkeitä, missä keskitytään sitten siihen venyttävään vaiheeseen. Eli tässä vaiheessa siihen lihasten rikki menemiseen. Eli mä voin sanoa, että tämä on ehkä sitten toiseksi tärkeimmässä vaiheessa. Jännitys, venytys kautta lihasten rikkimeno. Ja sitten kolmantena mä tekisin niitä pumppaavia liikkeitä. Eli me saadaan sitä kunnollista verenkiertoa sinne, saadaan vähän niin kuin yksi kasvuajuske sitten lisää sinne lihakseen. Eli niin tuossa järjestyksessä menisi, jos pitäisi valita, tietenkin niin why not both, tai tässä vaiheessa miksei kaikki kolme. Hyvä. Sitten on Ranskun luola kysynyt, mitä dietillä kannattaa treenata ja kannattaako kreatiinin käyttö dietillä? PS, hyviä videoita, keep going. Joo. Kiitoksia. No mun mielestä dietillä ei välttämättä kannata treenaa yhtään sen eri tavalla. Mä treenaisin edelleen dietillä sillä periaatteella, mä yrittäisin kasvattaa lihasta. Tietenkin riippuen miten kovilla miinuskaloreilla sä oot, jos sä vedät kunnon kuttausta, että sä vedät ihan itse ihan shreddeniksi, ihan rasvaprosenttia alas, niin jossain vaiheessa voi olla, että sun pitää tiputtaa sitä volyymia. Jos sä teet sen maltillisesti, sä yrität pitää sun voimatasoa yllä, sä yrität jopa pienessä määrin rakentaa sitä lihasta, joo, on jopa naturaalille tietyssä määrin mahdollista, riippuen sun treenitaustasta, kun paljon sulla on sitä rasvakudosta, missä sun kroppa voi ottaa sitä energiaa sieltä, mutta ei siitä sen nyt enempää. Niin sä voit rakentaa potentiaalista myös dietillä lihasta. Niin mä yrittäisin ainakin sitä kautta lähteä hakemaan, että meidän kropalla on syy pitää sitä lihaksesta kiinni, kun me tiputetaan painoa. Dietillä kreatiinin käyttö, no ehdottomasti kannattaa käyttää, jos joskus niin dietillä, koska se pitää meillä sitä nestetasapainoa yllä. Eli meidän lihakset on paremmin nestetetty ja se paino, mikä meidän kropassa on kreatiinista, niin se ei ole sitä rasvaa, vaan se on just nimenomaan nestettä, eli se ei ole huonoa painoa. Se tekee meistä vahvempia, varsinkin dietillä, kun meillä on muutenkin kalorit vähän alempana kuin normaalisti, niin että kun kreatiini pois, meidän suorituskyky laskee, niin se on en mä lähtisi sitä tekemään. Siis varsinkin kreatiini ei huono paino, eli jatkakaa dietillä ehdottomasti, etenkin dietillä se kreatiinin käyttöä. Sari Kukkonen kysyy, henkisen puolen merkitys lihasten kehityksessä. Mitä musaa kuuntelet, treenissä, jotta harrastaisi salia, mitä todennäköisesti harrastaisit? Siinä muutama. Henkisen puolen merkitystä lihaksen kehitystä ei voi painottaa liikaa tai voimaharjoittelussa. Se on oikeastaan kaikki päästä kiinni.
Eli tota, sanotaan kaksi kaveria, toinen tekee sillä optimaalisella ohjelmalla ja toinen tekee sillä ihan paskalla ohjelmalla. Jos sillä on pääkunnossa sillä kaverilla tai on niinku mindset, se niinku oikeasti keskittyy, tekee täysillä sen paskan ohjelman, niin se kehittyy paremmin kuin se kaveri, joka niinku tekee sitä optimaalista ohjelmaa, niin tota, silleen puoliteholla, että se näpyttelee kännykkää vaan niin tälleen. Se on tosi tosi tärkeää. Mä kuuntelen musiikkia. Jos mä kuuntelen jotain, mä kuuntelen sitä, mikä toimii. Sama juttu kuin treeneissä. Mä treenaan sillä tavalla, mikä toimii mulla. Ja tota, mulla ei mitään niinku tiettyä musiikkigenreä. Mä oon nyt viime aikana kuunnellut niin tota, aika paljon räppiä treeneissä, mutta sitten taas toisaalta välillä mä kuuntelen heavy metallia ja näin poispäin. Se vaihtelee hyvin paljon mun fiiliksen mukaan sitten. Jos et harrastaa salia, mitä todennäköisesti harrastaisit? No, mä varmaan harrastaisin jotain seinäkiipeilyä tai jotain joukkuelajia, mutta jos ollaan ihan realistisia, niin, niin mä varmaan pelasin videopelejä. Siis, ei mulla oikeastaan mikään mulla ei ole silleen samalla liskenyt silleen, niin, että ei vitsi, että tässä mä haluan tulla hyväksi. Mutta sitten taas mä tykkään pelata pelejä, mulla olisi enemmän aikaa pelata pelejä, eli mä luultavin varmaan lihoisia, mun kaikki reaksin lähtisi. Fincha kysyy, pystyykö kehonpainotreenan kasvattaa lihaksi, mitä mieltä olet kehonpainotreenaamisesta? No ehdottomasti pystyy, mutta se on eri asia, mitä sä teet sitten siinä kehonpainotreenissä. Elikkä tota, pelkillä punneruksilla me on hyvin vaikea päästä pitkälle asti, mutta sitten me voidaan kehittyä pikkuhiljaa sitten tekemään niin noita yhden käden punneruksia, jne. Ja sitten pistolikyykkyä jaloilla, mutta jossain vaiheessa se kuorma vaan loppuu keskiasella, menee semmoista enemmän tasapainottelun puolelle. Mutta siis erinomaisia liikkeitä, esimerkiksi leovedolla päästään hyvin pitkälle omalla kehonpainolla jo pelkästään. Käsillä seisottu punneruksessa me saadaan kastettua oikeastaan aika niinku iso tolkapää. Ehdottomasti hyvä niinku, mistä lähtee liikkeelle. Ja sitten kun ei niinku kuorma riitä yksinkertaisesti enää siihen lihaksen kasvatukseen optimaalisesti ainakaan, niin sitten niitä tarvitaan käymään salilla. Ja tässä on vähän semmoinen, että jos tykkää kehonpainotreenistä, niin why not both? Te molempiin. Mikä treeni on paras lihasmassa kasvatuksessa? No, täytyy sanoa, että semmoista ei ole. Omasta mielestä nämä tiheämmän frekvenssin ohjelmat on parempia siihen, koska me proteiinisynteesi pysyy pidempään koholla. Tietenkin tässä on niin, tota, Teemo laittanut hyvän kommentin tuohon, että en kyllä usko, että neljäkone toimii ainakin tällä jäljellä. Yksikosta kovasta reenistä ei jäädä palautua. No justiinsa näin, että tota, nämä on kaikki niin kuin henkilökohtaisia. Toiset tarvii vähän pidempää palautusaikaa ja sitten mitä isommat kuormat sun käytössä, sitä enemmän sä tarvit aikaa sen palautumiseen. Mutta tota, jos me tehdään vaikka yksijakoista joku toinen päivä tai jopa joka päiväkin, niin tota, me voidaan säädellä niitä muuttujia siinä. Että me ei tarvitse joka kerta treenata kovaa. Me voidaan esimerkiksi tehdä kova treeni, keskikova, kevyt treeni. Ja se kevyt treeni on selvästi vaan sellainen palauttava treeni, missä me saadaan kuitenkin stimulaatiota sinne lihakseen. Mutta enemmänkin me saadaan sitä verenkiertoa siellä aikaiseksi, joka niinku sitten palauttaa meidän nopeammin sen seuraavaan treeniin. Että sen ei tarvitse aina olla semmoinen, mikä vie meiltä energiaa, mistä meidän täytyy palauttaa. Se voi olla myös palauttava harjoitus sille lihakselle. Ja tota, tälleen mun mielestä niin tehdään fiksu yksijakoinen ohjelma siinä vaiheessa, kun ruvetaan olemaan vähän kehittyneempiä. Tai sitten niin kuin kultainen keskitti ja suurimman osan tuntuu olevan niin joku kaksijakoinen ohjelma, mistä tehdään yläkroppa ja alakroppa jaolla. Jolloin sitten me saadaan sama lihasryhmä saa levätä semmoisen kolmisen päivää ennen kuin se uudestaan harjoittelet sitä. Onko maltalla hyvät salit? Entä pidetäänkö ne kuossa, ettei joka nurkka ole pölynpöytössä? Rotta ei kysy. No siis, eka sali missä mä kävin oli ihan hellinen paskainen. Se oli ihan pölynpeitos. Siellä oli sentään painoja ja sitten oli eri laitteita, mitä pystyi tekemään. Tää nykyinen hotellisali pidetään suhteellisen siistinä, mutta sitten siellä ei ole taas painoja. En mä tiedä. Kai tää löytyy jotain kudokin saleja. Rotta on kysynyt valitettavan monta kysymystä, mutta vastataan muutama näistä. Tehokkaita liikkeitä selälle ja ylä- ja alatalille ja lisäksi leovedot soudut tangolla. Bentley row. Mitä lähtisi tiettämään, mikäli olisi syönyt aina laskenutta kaloreita, myös päivittäisen kalorien kulutus ei ole seuraamassa? Eli miten lähtisi esimerkiksi 180-100 kroppaa diettaa? No siis yksinkertaisesti tapa on niin kuin vaan pienetä annoskokoja, mutta ei liikaa. Jos olet syönyt kaksi annosta kaloreita aamulla, niin syö yksi annos. Kato mitä tapahtuu, paino liikkuu alaspäin, ei liiku. Kahden viikon kuluttua tiputat taas vähän lisää. Mitä hitaammin se parempi yleensä, jos yrittää pitää laskenutta lihasmassaa kautta sitten rakentaa sitä sillä dietillä lisää. Yes. Mikä on paras liike rinnalle? No mä vastasinkin siihen. Rintadippi ehdottomasti. Ja Aleksi on tähän kommentoinut sen saman. Spukekasi, onnistuuko pulkkaaminen huonommin ilman lihaa vai onko mahdollista pulkata samalla tuloksella myös vegan? Ehdottomasti on mahdollista. Missä kohtaa niinku,
tulee semmoinen niinku hormonitoimintaan vaikuttava tekijä on se, että me ei välttämättä saada niitä hyviä kolesterolleja sieltä, mitä me saataisiin esimerkiksi. Riippuu, ootko sä kasvissyöjä vai vegetaristia, joka ei se ole ollenkaan lihatuotteita tai mitä eläinperäisiä tuotteita. Niin kananmunia, jos voit syödä, niin kannattaa syödä. Mut sit kattoo vaan sen, että sä saat kokonaisia proteiineja. Eli lihatuotteissa yleensä, tai käytössä aina on, ne kokonaisproteiinit. Eli jos me puuttuu yksikin niistä proteiineista sieltä tai aminohapoista, niin meidän lihas ei pysty kasvaa optimaalisesti. Sillä ei välttämättä niitä tarvittavia rakennuspalikoita sieltä. Yritän rakentaa tiilitaloa ilman tiilejä. Mutta esimerkiksi se, että vaikka pavuissa on epätäydellinen proteiiniprofiili ja riisissä on epätäydellinen, mutta sitten kun me syödään niitä yhdessä, me saadaan se kokonainen proteiini, aminohapoprofiili sieltä. Me saadaan ne kaikki essential aminoacidit sieltä, jos tämä makes any sense. Ja siihen liaksen kannattuksen. Niin me saadaan luotua sen pavun ja meillä on puolikas tiili tässä, mikä on papu, meillä on puolikas tiili tässä, mikä on riisi. Me yhdistetään, me saadaan sitä kokonainen tiili siihen liasten rakennukseen. Eli siinä on vähän tämmöistä kikkailua, mutta se kyllä onnistuu. Ei kannata ajatella silleen, että jos sä haluat syödä vähemmän lihatuotteita tai et syö niitä ollenkaan, että sun lihas ei kasvaisi optimaalisesti. Mä oon itsekin vähentänyt tosi paljon lihatuotteita. En voi sanoa itteni kasvissyöjistä tai vegetaristista, mutta oon vähentänyt ja pyrin koko ajan vähentämään vähän lisää. Mikko mies, tiputan painoa samalla. Onko tapa helpottaa treeniä samalla? Treenaan tosin vasta vaan kotona. Nyt mä en tiedä oikein ymmärrystämään, että helpottaa treeniä samalla. Ei, älä helpota treeniä, tee kovempaa. Varsinkin jos sulla on niinku vähän alkutaipaleilla, niin sulla on mahdollisuus kehittyä erittäin tehokkaasti jopa miinuskaloreilla. Niko Hemeen kysyy, saako sinun mielestä monialaisohjelmalla massaa hyvin? No joo, saa. Saa, sillä on sen todistettu, että niin sillä saa massaa. Se olisi tyhmää väittää mitään muuta, kun on niin paljon niinku pro-tyyppejä, jotka sitä niinku nostaa. Sitä niinku massaa saa hyvin. Mutta mä sanoisin, että se ei ole optimaalista, koska me ei saada pidettyä sitä lihasproteiinisynteesiä sieltä ylhäältä. Ja varsinkin sitten, kun me ollaan pidempään kehittyneitä, niin se synteesi vasten niin kuin aika lyhenee. Eli se saattaa ekalla 72 tuntia, sitten kun me kehitetään lisää, se on 48 tuntia, mitä se pysyy yllä, 12 tuntia, 6 tuntia asti saisi jopa mennä, niin jopa noilla kaikista kehittyneimmillä kavereilla. Eli sen treenataan lihas vaan kerran viikkoon, niin siitä tulee aika paljon ylimääräistä lepoa, kun se on ollut jo täysin palautunut ja valmis vastaanottaa sitä treeniä ja sitä proteiinisynteen vastetta ja sitä niin kasvuainosketta. Totta kai jos sä oot sun niin sanotussa natumaksimissa jo, niin se liasten ylläpitäminen tuollaisella yksijakoisella, ei monijakoisella ohjelmalla, niin onnistuu kyllä. Ja sitä kautta niin siihen heikko liasryhmään kohdettava treeni. Mutta aika usein siinä tehdään se, että siinä on joku erikoistumisjakso tiettyyn lihakseen. Eli me tehdään kaikki lihakset niin kerran vaan viikossa, mutta olkapäin treenataan vaikka esimerkiksi 4 kertaa viikossa. Saadaan semmoinen hyvä ekstra treeni siinä. Rotta kysyy, että onko treenilapurin käyttäjäinen treeni aina tarpeen? Osa näyttää käyttävän aina. No, ei oo. Mut meitä juon kahvia, se pirittää tarpeeksi. Mä käytän näin treenibusteri, koska jos mä otan aamulla treenibusterin, mä en nuku illalla. Niissä on kaikki niin paljon muutakin paskaa siinä ja muita stimulantteja tällaista. Mä oon yksinkertaisesti tää mut hereillä. Mä en tykkää niistä. Mikko mies kysyy, mitä teen kun on 15 ja haluan salin, mutta en oo täyskasvanut. Mitä teen? Treenaan kotona painolla vielä. No siis mä itse menin eka kertaa salin 14-vuotiaana ja mä sanoin, että se oli mun elämäni ehkä paras päätös, koska mä olisin tällä hetkellä se läskitietokoneen nörtti, jos mä en olisi mennyt, koska mä edelleenkin olen läskitietokoneen nörtti, joko käy salilla. Jep. Mut siis käytännössä voi mennä salille, etenkin sit siinä vaiheessa, kun murrosika on alkanut ja hormonitoiminta on lähtenyt käyntiin. Ja sit vaan niinku katsoin sieltä, että aloittaisi mahdollisimman äkkiä tekemään kunnolla asioita. Mä en itse aloittanut, mulla meni monta vuotta ennen kuin mä aloin tekemään jokseenkin oikeita asioita. Mä loukkasin varmaan mun jokaisen nivelen mun kropasta. Ja sit mun oli vaan pakko alkaa oppia ja lukemaan näistä asioista. Ja oikeassa suoritustekniikasta, niin kuin näin, pakon edestä. Moni lopettaa siinä vaiheessa treenaamisen, kun tulee eka vakava loukkaantuminen. Mä en lopettanut, mä otin selvää asiaa, että miksi se tapahtui ja miten mä saan sen korjattua. Mutta sun tapauksessa mä ottaisin ehdottomasti katsoa sen salilta niin sen tyypin. Ei välttämättä se ison kaveri aina ole se fiksun kaveri, vaan se, joka tekee oikeannäköisellä tekniikalla. Ja fiksun näköisesti niin kysyt siltä vaikka neuvoa. Tai jos sulla on mahdollisuus hankkia itselleen, niin oikeasti ammattitaitoinen persoonatreeni, joka osaa neuvoa noita tekniikoita. Suuri osa salilla pahoittelen, mulle pakko sanoa pahoin, salilla olevista PT:stä on aika paskoja, varsinkin niin liikkeiden suoritusta niin opettavissa liikkeet. Tai miten niin liikkeet kuuluu oikein oppisesti suorittaa. Joo, eikä siinä ollut suurin osa vastattu nyt nuo kysymykset. Ja jos sulla nyt tosiaan herää lisää kysymyksiä, niin jättäkää aina tähän uusimpaan videoon, niin ensin kysy voimavaroilta numero 2, mä sitten vastaan niihin. Ainakin mahdollisimman monen pyrin vastaamaan.
Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin olisi kiva, jos sä tilaisit sen ja tykkäisit siitä. Ja tota, mulla ei varmastikaan muuta tällä kertaa. Me nähdään ensi kerralla. Moro!